olen Magda ja tämä on mun muutoskertomukseni. Tuossa 16-vuotiaana mun vanhemmat muutti Ruotsiin ja mä muutin asumaan yksin. Ja aloitin silloin aerobikohjaajana ja se oli mun unelmien työ. Mä olin harrastanut sitä ja se oli silloin tosi kova juttu. 90-luvulla aerobik oli justiin, oli Tuuli Matinsalot ja muut ja se oli mun unelmien työ ja aloitin siinä. Ja sitten jossain vaiheessa myöskin aloin ohjata, kun se oli tämmöinen tanssi- ja liikuntakeskus, niin myöskin aloin ohjata erilaisia tanssitunteja ja siitä sitten siirryin myöskin niiden puitteissa esiintymään. Saatoin esiintyä baareissa tai osallistuin kauneuskilpailuihin, koska siihen aikaan alkoi ulkonäkö olla mulle tosi tärkeä asia. Mä vietin paljon peilisalissa aikaa ja totta kai se vaikuttaa. Mä olin 15-16-vuotias, niin varmasti sekin vaikutti siihen, se peilisalissa eläminen, että mä koin, että mä en ole koskaan tarpeeksi laiha. Ja siitä seurasi sitten jonkinasteisia syömishäiriöitä, bulimiaa. Ja mä tiesin aina, että mä en elä Jumalan tahdon mukaan. Mutta jossain vaiheessa mun mieli turtui siihen. Eli kun mä valitsin elää tietyllä tavalla, niin mä en enää kokenut sitä vääräksi, sitä mun tapaa elää. Et aina siellä kangasteli niinku takaraivolla se ajatus, että jotain pitäisi tehdä, että mun täytyisi itse muuttaa mun elämääni, että mä olisin Jumalalle kelvollinen, että mä voisin pelastua. Ja mä tiesin, että mä olen kadotettu, vaikka mulla oli semmoinen uskovaisen identiteetti, mä olin uskovan perheen lapsi, niin mä en polttanut, mä en juonut, mä en käynyt bilettämässä. Mä uskalsin myöskin kertoa ihmisille, että mä oon uskovainen. Ja mä ehkä ajattelin, että uskovaiset on semmoisia sankareita, sellaisia uskon sankareita. Ja mä tiesin, että mun täytyy jollain lailla muuttua, että mä voisin kelvata Jumalalle. Ja meni yli 10 vuotta, mä tein niitä töitä ja ne työt oli mulle tosi tärkeitä. Samoin tanssin opetuksesta tuli mulle tosi tärkeitä ja mä rakensin elämäni sen varaan. Ja jossain vaiheessa sitten paloin myöskin siinä työssä loppuun. Ja siinä vaiheessa tuli myöskin kuoleman pelko. Ja kuitenkin aina silloin, kun Jumala kutsui mua, niin mä ehkä saatoin vähän aikaa pyristellä sillä lailla, että mä luin Raamattua. Tai mä rukoilin ehkä vähän enemmän, mutta sitten kävi niin, että mä koin, että Raamattu tuomitsee mut. Aina kun mä luin Raamattua, mä en löytänyt sieltä mitään lohtua. Mä koin aina, että siellä oli ne samat vaatimukset, että sun täytyy muuttua, sä et kelpaa tällaisenään. Ja mä en halunnut muuttaa mun elämääni, tai mä tiesin, että mä en tule pystymään siihen. Että se oli mulle niin tärkeä, mun elantoni ja kaikki, mitä mä osasin. Mutta sitten vuosi sitten keväällä Jumala alkoi ihan todella kutsumaan mua niin, että mä koin, että mä en pääse yli enkä ympäri siitä. Mä koitin pyristellä ja mä koitin käydä kauppaa Jumalan kanssa. Että jos mä antaisinkin sulle vaan osan, että jos mä vaikka alkaisin vetää tämmöisiä gospel aerobic tunteja, että silloinhan mä tavallaan antaisin elämäni sulle. Ja mä en saanut siltikään siihen rauhaa, vaikka mä kuinka se niin kuin yritin sovitella sitä asiaa. Ja mä koin, että mun täytyy tehdä ihan totaalinen ratkaisu. Ja mä tiesin, että mulla on mahdollisuus myös paatua. Eli Jumala voi antaa mun oman tuntoni myöskin paatua ja sitten se on menoa. Mä tiesin, että ei ehkä mua kutsuta uudestaan. Mä tiesin, että nyt mun on pakko tehdä se valinta. Ja niihin aikoihin mä aloin kuulla siitä musiikista, mitä mä tunneilla soitin. Ja niistä tanssimusiikeista mä aloin kuulla ihan eri tavalla ne sanotukset, mitä siellä oli. Ja ne alkoi sieltä pompsahtelemaan. Mä en ollut sitä aikaisemmin huomannut. Ja samoin elokuvista, niin ei mulla ollut mitään rajoituksia, että mitä mä en voisi katsoa. Ja sieltä alkoi nousta niitä asioita, jotka oli Jumalan tahdon vastaisia. Ja mä huomasin ne ihan eri tavalla näihin aikoihin. Ja sitten siinä vaiheessa keväällä mä olin käynyt Jumalan kanssa kauppaa ja mä en saanut rauhaa sen asian kanssa. Ja
mä tiedostin, että mä en pysty muuttumaan. Mä en edes pysty haluamaan sitä, mitä Jumala haluaa. Että mä tiesin, että mä pelkäsin, että Jumala ottaa multa mun työn pois. Ja mä tiesin, että mä en voi haluta toisin. Että mä haluan pitää sen. Ja mä pidin siitä kiinni. Ja kun mä ymmärsin, että mä en voi itse edes haluta sitä, niin mä muistan yhden tanssituntini jälkeen sitten peilisalissa. Asiakkaat oli lähtenyt jo pois. Ja peilisali oli pimeä. Ja sitten mä rukoilin siinä tilanteessa, että jos sä voit, niin mä antaudun sulle. Että jos on jotakin, mitä sä haluat ottaa mun elämästä pois, niin ota sä pois se, että mä en pysty itse, että mä en pysty edes haluamaan sitä, mitä sä haluat mun haluavan. Ja mä antauduin siinä tilanteessa ja mä tavallaan myöskin rukoilin sitä, että jos on jotain, niin revi se pois, koska mä en voi itse. Ja siitä lähti se mun muutosprosessi käyntiin sillä lailla, että mulle tuli semmoinen olo, että mä haluan palata takaisin siihen seurakuntaan, mistä mä olin ollut poissa. Mä olin ollut noin 10 vuotta sieltä poissa ja mä lähdin takaisin sinne seurakuntaan ja menin takapenkkiin ja se Pyhän Hengen läsnäolo oli niin koskettava, että mun oli vaikea siellä pitää pokkaa, eli mä menin sinne takapenkkiin, että kukaan ei näkisi, koska mua itketti niin paljon. Ja Jumala alkoi muuttaa siinä mun mieltä, siis mun arvojärjestystäni. Eli se, mitä mä olin pitänyt tärkeänä, mä olin kuvitellut, että se mun työni on niin tärkeä, että mä en siitä voi päästä irti. Niin Jumala muutti mun arvojärjestykseni niin, että mä ymmärrän sen, että Jumala on mun elämässäni kaikkein tärkein. Ja tällä hetkellä Jumala on mun elämässä kaikkein tärkein. Ja tärkeimmäksi tuli se etsiä hänen tahtonsa. Jos hän haluaa mun tekevän jotakin muuta, niin hän antaa mulle siihen voiman. Et se suurin muutos on se, että mä ymmärsin, että mä en voi omilla töilläni pelastua. Että se, mitä mä teen, niin se ei mua pelasta. Vaan ensin mä annan elämäni Jumalalle. Jumala tekee sen työn. Nyt tällä hetkellä mä koen, että kaikkein tärkeintä on se, että mä pysyn yhteydessä joka hetki Jumalaan. Eli se, että mä olen koko ajan rukouksessa, se ei tarkoita sitä, että mä koko ajan mutisen ääneen, vaan se, että mulla on joka hetki yhteys Jumalaan. Että se, mitä mä teen mun elämässäni, niin mä pystyn edelleen pitämään Jumalaa kädestä kiinni ja turvaamaan Jeesuksen kuolemaan ja siihen, että hän on tehnyt sen työn mun puolesta. Ja että vaikka mä olen keskeneräinen, niin mä luotan siihen, että Jumala vie sen työnsä päätökseen. Ja jos mulla on sellainen tilanne, että mä en tiedä mitä mun tulisi tehdä, niin mä käännyn isän puoleen ja olen hänen kanssa joka hetki yhteydessä. Seurakuntayhteys on mulle hirveän tärkeä. Mä saan sieltä opetusta sen lisäksi, että mä luen itse Raamattua. Ja se, että viime vuoden aikana ehkä vielä enemmän Raamattu on alkanut aueta mulle niin, että mä oon alkanut ymmärtää sitä, että kuinka Raamattu rakentuu, kuinka se on, kenelle se on kirjoitettu ja mitkä mä voin sieltä omistaa itselleni. Ja myöskin Pyhä Henki tässä mua opettaa. Eli mä voin luottaa siihen, että Raamattu on mulle ohjekirja mun elämän läpi, tämmöinen interaktiivinen ohjekirja. Että vaikka mä en itse sieltä ymmärtäisi, niin yleensä silloin, kun mulla on tilanteita, joissa mä epäröin, niin silloin Raamatusta voi nousta just siihen hetkeen se asia, jonka mä tarvitsin, se vastaus, jonka mä tarvitsin. Mä opetan edelleen tällä hetkellä tanssia, mutta mä toivon, että Jumala ottaisi sen mun tanssin käyttöönsä ja että mä saisin todistaa siellä, missä mä olenkin ihmisille siitä, että Jumala on armollinen. Ja jos Jumala sen haluaa ottaa sen mun työni, jos hän haluaa asettaa mut johonkin muuhun tehtävään, niin mä olen siihen valmis, kun hän sen vaikuttaa. Mutta tällä hetkellä mä ohjaan myös edelleen tanssinopetusta, teen edelleen niitä tehtäviä. Mutta kyllä musiikit on jonkun verran vaihtunut, eli aika paljon siinä vaiheessa, kun tämä prosessi oli käynnissä, niin
hävitin sellaista musiikkia, jota mä koin ihan selkeästi, että ne sieltä pomppas mun silmilleni, että mitä mä en halua enää ilmentää sitä, mitä ennen. Ja samoin tietysti liikekieli on jonkun verran muuttunut siinä prosessissa, että mitä mä haluan ilmentää, kun mä olen Pyhän Hengen temppeli, kun Herran henki asuu mussa. Sellainen syvä luottamus siihen, että mitä tahansa mun elämässä tuleekaan, niin Jumala on mun kanssa. Hän on luvannut, Jeesus on luvannut olla mun kanssa mun elämäni loppuun saakka ja sen jälkeenkin. Eli se on se turva mulla tällä hetkellä, että vaikka elämässä on edelleen vaikeita tilanteita ja saattaa olla ihmissuhteissa ongelmia ja saattaa olla taloudellisia ongelmia, niin mikään ei tapahdu hänen tietämättä ja hänen sallimatta. Että se, että paljon tapahtuu hyviä asioita Jeesuksen kanssa, mutta se ei tarkoita sitä, että me ei elettäisi täällä maan päällä ja tapahtuu myöskin niitä asioita, mitä tapahtuu muillekin ihmisille. Eli voi olla sairautta ja kaiken näköistä, mutta mä luotan siihen, että hän on mun kanssa, mulla on se luottamus. Ja silloin kun tulee vaikea päivä ja mä ajattelen, että taas saattaa tulla sellainen olo, että mun täytyisi jollain lailla suoriutua tai suorittaa sitä omaa pelastustani, niin mä katson Jeesukseen ja ymmärrän sen, että mun ei itse tarvikaan, vaan hän on tehnyt sen. Ja kun mä pysyn Jeesuksessa, niin hän pysyy mussa. Ja hän on tehnyt sen työn mun puolesta. Ja niinä päivinä mä saatan ajatella, kun on vaikeaa, että niin kuin Raamatussa Jeesus kysyi opetuslapsilta, kun hän oli puhunut kovia sanoja ja osa lähti pois. Ne oli niin kovaa puhetta, että osa lähti kuulijoista pois ja Jeesus kysyi opetuslapsilta, että haluatteko tekin mennä pois. Niin niinä hetkinä opetuslapset sanoivat, että minne menisimme, sinulla on iankaikkisen elämän sanat. Ja näin mä koen itsekin, että Jeesuksella on ainoastaan iankaikkisen elämän sanat ja hän on vastaus mun elämän ongelmiin ja mun ikuisuuteeni. Eli mä haluan elää yhteydessä Jeesukseen ja hänen kanssaan. Hänen kanssaan on turvallista elää. Ja hän antaa mulle ilon ja hänessä mä liikun, olen ja elän.